Tervetuloa mukaan sekä 61 pelivideoiden pariin, ja niin kuin varmaan videon otsikostakin jo tiedätte, on vuorossa varmiin 15 kohdin Koivula 5. Eli Koivula osa 5, ja siitä on kauan aikaa, kun edellisen kerran tätä olemme videon täältä tehty. Ja nyt ollaan siis Windows 7 käyttöjärjestelmässä ja video numero on 2807. Tänään on 15. maaliskuuta, ehkä tuo puoliyön vaihto ei ollut tarkoitus, alun perin piti kuvata eilen, mutta oli kaikenlaista ja nukuin tuossa 18-21 väliin, semmoisen nukutti niin paljon, että jaksan alkaa tekemään videota. Olin Windows 10 tehnyt tämän päivän julkaisuvideon Astroneerin, niin sitten en enää jaksanut niin kuin tälle päivälle eilen tehdä sitä videota, vaan alkoi nukuttaa niin paljon, niin sitten nukuin 3 tuntia ja sitten oli kaikenlaista hommaa täällä Windows 7 puolella. Niin kuin kotisivujen päivittäminen oli ajan tasalla ja kaikenlaista, niin ei sitten ollut mahdollista alkaa vielä tehdä videota, mutta kyllä mä tämän varmisen 15 kohdin Koivula 5, niin nyt pitää muuten vaihtaa teille pimeä ruutu. Niin kuin voidaan mennä tuonne Koivula 5, että muuten tämä ei toimi, tämä nauhoitus. Nyt pantiin käyntiin tuo video ja päästään tänne Koivula 5 samaan aikaan. Minulla on tuolla perunat kiehumassa kattilassa ja tarkoitus tehdä sapuskaa vähän tälle yölle, että jaksaa tässä taas puuhastella. Joo, Koivula 5 olisi vuorossa ja tuolta mennään ja Koivula 5, missä vielä onkaan. Tämä menee varmaan nurin päin tämä Koivula, Onnikmaamäki, ja tuolla on Koivula. Koivula on tehty. Joo, tonne ylöspäin ollaan matkalla, koska tuo Suurneva on tehty 1. maaliskuuta, niin tää on sitten Koivula 26. päivä joulukuuta 2018, eli viime vuonnakaan ei Koivulaa sitten tullut, että runsaat liki tuossa yli 14 kuukautta jo aikaa. Ja mutta parempi myöhään kuin milloinkaan, mennään sinne ylöspäin ja saadaan tämä Koivulan osa tästä sitten tänne. 2018 on ollut edelleen Koivula ja nyt sitten 2020 seuraava Koivula. Mitä en muista koko mapista, mutta LSVin sivuilta hankittu mappi aikoinaan. Ja nyt mennään sitten eteenpäin Koivulaan. Tunti 10 minuuttia on tämän videon pituus ja tavoite ainakin, ja jakka, eli 01.26 olisi tavoite valmistumisaika. Ja sitten niin julkaisupäivä siis on 15. maaliskuuta, eli tänään, ja tämä tulee ennen sitä Astroneer-videota, tai voi olla, katsotaan, kyllä meinasin, että tämän julkaisin ensiksi ja sitten tuon Astroneer-videon tämän jälkeen, minkä tein kyllä aikaisemmin tänään jo. No niin, täällä ollaan. Mitähän täällä on? Natua helppi pois tuosta. Jaha, täällä on joku traktori keskellä tieltä. New Hollandin traktori näyttää olevan. Joku on lannottamassa ollut siinä. Nyt vähän miettiä, että tuolla on joku kone. Jaha, täällä on joku maatila täällä. Oho. Täällä on jotain maatila. Siinä on joku koneita tuossa noin. Meillä on lehmiä 10 ja lampaita 2, eli täällä on semmosiakin. Täällähän niitä saa ostaa suoraan lennosta, että ei tarvita. Mitäs täällä on? Niin, täällä on tämä. Täällä mä teen jonkun olkipaalin. Täällä on tämä. Täällä on tämmönen parkkialue, mistä mä laitan koneita. Tuolla on tommonen puimari. Tuollainen edullinen Akros, on joku venäläinen puimari. Pyssäpuimari. Oho. Siellä lehmät on. Onko lehmiä, mutta ei ole lehmiä. Ehkä ne on näkymättömiä lehmät. Tiedä. Tai sitten niitä on vai? Tai sitten niitä ei oikeastaan ole muuta kuin tossa. Kävelläänkö täällä oikeasti lehmiä jossain? Mä en tiedä. Tuleekohan niitä mihinkään niitä lehmiä? Niin, pitäis täällä on painoja. Täällä on konevarastossa on jotain koneita. Mitäs täällä on? Täältä pääsee läpi.
kyntö auras. Mä en kyllä näe niitä lehmiä missä. Tää on vaan tämmössä lehmätarha. Mutta niitä oikeesti liikkuvia lehmiä mä en näe. Mä oon jämähtänyt paikalle nää lehmiä. Mites tää menee? Siis mä menen tästä, mä en oikein tajaa käydä. Jos mä käyn nyt tästä tänne. Tänne suureen maailmaan turhalle. Oho. No maito on, täällä on. Niin, täällä on ne kaupat täällä päin. Kartat sain tehdä paikkaansa. Kauppa. Mis tuo? Kauppa on tässä. Täällä päin. Onks tää minun tää? Ei ole saanut irti. Ei taas tuolta jonneen ole minun. Nää koneet on ilmeisesti minun, mitä on tähän jäänyt. Tuo on saha. Mis täällä? Täällä on portti. Tää tulee tänne päin. Täällä on talo. Heinäpeltoa. Pääseekö tuosta muuten seinän läpi? Pisti. En tarkkaan mennä. Oli niin kauhea ryteikkö, että... Me siitä mennään. Se oli semmonen hirveä. Pitäis päästäis tuonne katolle. Tästä olis kiipeä. Ei pysty kiipeä. Tää toinen alueen raja. Tuolla tuossa on noin kuusi ryteekki, tuo tainisto tässä välissä ja sitten tuolla on toi ulkoraja. Mä sen katsoa tonne, mutta jos tuolla tuo kaivinkoneen. Täältähän kaivinkoneen kohdalta voisi testaa pääsiks tästä. Niin se on samalla ryteekki takana. Sinne varmaan eksyy. Mä voin tehdä silleen, että mä tulen siirtymään tänne. Mä menen tästä katsotaan mihin mä joudun. Eihän täällä ole mitään. Tää on ihan tyhjä. Tyhjää täynnä täällä takana. Tää pitäis mennä jollain traktoria tai autoa tai jollain. Täällä on sun heinänurmeet ainakin olevan. Mennään vaikka tosta kohdalla. Lähdetään tästä kohdalla ja katsotaan mihin joudutaan. Aha. Täällä se mänty. Metsää tuntuu täällä. Sitä on takaa täällä. Kaupan takapihalla. Mitä teillä on polttoaine? Myymällä. Niin tässä on tämmöinen polttoaine myyntikin. Joo, en mä tiedä siellä. Päällystö päättyy. Ai jaa. Niinpä. Ei täällä niitä lehmiä näkynyt sitten olevan. Joo, siitähän se olisi metsäpuita. Mä en nyt jaksa, täällä on metsähommat oikein jaksa. Jos rahapulaa, niin sitten. Meidän täytyy katsoa sitten, olis mulla jotain. Täällä on joku kylvökone. Täällä on kylvöhommia. Mä minkälaista. Täältä ei tässä pelissä ole parempaa konetta. Tää on ainoa oikeastaan, mikä tässä kone on. Tää 9 mesisen kone täällä on kyllä sellainen, mutta se on niin paskuu. Otetaan tällä sitten. Otetaanko vaikka tästä kohdalla? Otetaan tästä kohdalla. Yksi on ainoa. Täällä ilta. Pitäisiköhän mun oikeastaan tehdä semmoinen katkaisuus. Jaha. Mitäs mä saan iistä? Katsotaas tänä iistä sitten tämä. Joo, siinä on meidän pellot. Ne ei oo kylvetty. Onko me yhtään kylvettyä peltoja? Onko se, että ei oo yhtään kylvetty peltoja? Nää on kylvettyä nää pellot. Me ollaan varmaan tässä kohdalla. Joo, tässä me ollaan. Noi on kylvetty noi pellot. On kylvetty kanoille. Tääkin piti kylvää, mut... No en tiedä, pitäisikö on kylvettää vielä.
Miten kauaa menee? Oho, täällä on sitten kaikki vetää samaa. Tämä tarkoitus on jyrkää kurvia. Vaikea käännöksiä. Manuaalisesti on ensin valtavasti saada näyttää.
itse. Siihen asti selvä. Sitten me voitaisiin oikeastaan järkevänä ihmisenä niin tallentaa tämä peli. Onks tää semmonen, että täällä on nää. Joo, täällä on nää. Täällä on blackboard menossa normaalis. No, sitä ei nyt voi mitään, mä en oo poistanut sitä. Katsotaan se sitten myöhemmin. Se on valmistumisasteessa. Mennään sitten vastiisi, kun päästään tuota niin nopeeksi, kun päästään. Aha, seuraava huone. Tää on aina täällä. Tää on aina vankuttu. Ei. Niinpä ei enää päivää ole. Tää on aika tehokas. Tää on aika täällä. Kiitos.
meidän pilkkaamista on rekisteröity kyllä viimeen. Okei, muuttuu aika. Joukki siuppu oli aika. Okei, omissa, mutta joukki siuppu oli puolustettu. Karakitilanne, onks meillä tota... Täällä ollenkaan on meidän, kyllä meillä on semmonen kyy. No tommonenkin kärry meillä olisi. Periaatteessa meillä on kyllä heinähommia. Paalan myötä. En tiedä. Työllä niin tarvitsen. Eiköhän laiteta hommat tästä. Tähän ulos ihmettelemään, pimeähän täällä on, mutta en tiedä, onko täällä mitään valoja missään. Jos mä menen vaikka tänne, syttyykö tänne mitään valoa yöllä. Tää olisikin muuten hyvä paikka, mä haluan ottaa otsalampuja. Mielestäni tää menee kiinni. Olla. Katsokaa, se menee kiinni. Erittäin erilaisesti. No niin, jos mulle sopii, menee kiinni, niin ei tule karhu tänne. Me vaan nyt tuu täällä karhuuta suojassa, meidän omassa kuivajassa. No niin, ei nähdä mitään ulos. Jos me otetaan vaikka valo pois, onko se ihan pimeä? Ei oo pimeä, tuolla on ikkuna, otetaan yhdellä. Tuolla on ikkuna tuolla yläreunassa. Tarkemmin asiaa katsottuna, niin meillähän on tuolla ikkuna. Tuolla on taivas näkyy tuolla. Ei nyt sehän näkyy taivas. Mutta nyt meillä on aika vaihtaa tästä realistisesti tämä nopeus maksimiin. Noin. No niin, nyt alkaa yö. Emme kuitenkaan ennen päivää tonne ulos mennä. Ei viitti mennä ennen päivää. Odotellaan tässä kuivurin luona. Katsotaan tästä täältä taivasta. No tulee, koska siellä alkaa pimeyden aika ja sitten tulee päivä sarasta. Täällä tulee aika pimeä. Oho, meillä ei ole valoja. Annaas toi valo päälle, että me ei ole ihan pimeästä. Nimittäin ihan oikeesti tuolla on pimeä sitten, jos se on pimeä. Mutta annetaan se olla siinä ja sitten kun päivä koittaa, niin sitten jatketaan. Mä pidän riskun tauon, käyn katsomassa tuota ruokaa, niin tuolla kattila, ettei se kiehu yli. Painoa niin paljon tässä vielä. On käynyt kyllä 3 kertaa salua kävelemässä. Ei vielä riitä mihinkään. Kesän aikaa pitää liikkua paljon enemmän ulkona. Pari vuotta on jäänyt nyt vähän laiminlyöty, niin seurauksena on, että masu on kasvanut ihan älyttömästi, kun ei ole liikkunut tarpeeksi. Sitten paino vaikuttaa jo jalkoihinkin ja en pysty liikkumaan sitten. Pitäisi yrittää päästä. Sitten meni tuolla lonkkaan ja selkään ja
jalkas. Sehän tuosta tuli se työtapaturma sitten siitä ylipainon seurauksena. Nostin painavia levyjä, niin sitten siinä revähti tuo selkä ja lonkka ja jalka ja polvi. Meni vähän sijoitaan. Silloin tässä lokakuussa, niin 5 kuukautta vajaa sitten, niin 24. lokakuuta. Niin noin, yrittää nyt tässä. Ajattelin tässä sauvakävelyt alkaa semmoista, ja olen alkanut jo semmoista maaliskuun alusta, mutta on niin kylmät ilmat ulkona, että ei oikein kylmässä ei viitsi paljon sauvakävellä, kun se ei hikoile. Hikoileminen on tärkeä asia, koska silloin laihtuu. Jos niin kuin urheilutaustaisena tiedän, että ilman hikoilua ei laihdu niin tehokkaasti kuin hikoilemalla. Hikilenkkeillä lähtee, koska ihmisestä on 80% vettä, niin hikoilemalla vettä pois, niin ja samalla kun rasittaa itsensä myöskin rasvasolut, energia kuluu sieltä solusta energiaksi muuttuu ja sitten taas vesi muuttuu hikoilman muoto, pääsee eroon siitä, sillä vaihtuu. Niin paino on kyllä varmaan 130 kiloa tällä hetkellä, niin 30 kiloa liikaa painoa, 100 kiloa kun pääsisi, niin se olisi jo hieno homma, ei siinä mikään 80. Sen verran tuli painoja nuorena nostettua, että se ei pääse millään mikään alle 100 kiloa, tai 100 kiloa alemmas, ei kannata mennä, mutta jos nyt sinne pääsisi, niin sekin olisi ihan hyvä tavoite. Että nämä ylimääräiset 10 kiloa pois siitä painosta. Oi, siellähän on ulkona tullut kai aamupäivä jo. Joko siellä voi aukastaanpas ovet, mitä sieltä näkyy. Vähän alkaa sarastaa tuo aamu jo. Tuolla noin. Näin on vielä on vähän pimeätä täällä. Kyllä se siitä vähitellen aamuksi on muuttumassa. Siellä se aurinko alkaa nousemaan taas ja villieläimet on mennyt metsiin ja pellot on vielä. Mennäänkö me katsomaan meidän peltoja? Pääseekö täältä katsomaan meidän peltoja? Soijaamme. Täällä näin. Soijat siellä. Ja lähellekään vielä soijat valmistumistaan. Mikäs tämä tie on? Tänne ei pääse, koska tää ei oikein. Mikäs paikka tämä on? Tutkimus matkassa ja mikäs talo tuollakin on? No, mennään nyt täällä ihmettelemässä. Täällä on ovi. Pääsin sitä läpi ihmeen ryteekö tääkin. On ihme, joku vanha navetta tämä. Tää ihme, että tässäkin, jos jo, tässäkin olisi niinku tekijä viitsisi, teki suuren katon tähän ja ajaisi noin romut pois, niin tästä olisi ihan hyvä varastohalli. Tähän vaan uudet ikkunat tuohon, näin hyvä pohjarakenne olisi. Mä ainakin, jos mulla olisi tämmönen, niin teki suuren katon tähän päälle, puustava ja pellistä, sitten uudet se katto päälle ja sitten nää rojut siivois pois täältä ja sitten tekisi tähän vaikka uudet ikkunat tilalle tähän näin, niin ai, näin hyvät pohjarakenteet, niin joi, tästä saisi hyvän halli, konehalli. Tuosta vähän pieni ovi voi olla tietysti, mutta niin se varmaan mikä ongelma on. Se on pienempiä koneita, voi pitää tavaraa täällä. Näin iso halli kuitenkin, tästä saisi tosi hyvä, mutta siinä on joku ei vaan viitsi tehdä, niin se on tienhän, siihen joutuisi tekemään tietysti. Mitäs täällä on? On täälläkin jotain lehmiä, mitä ihmettä tämä on. Täällä on lehmiä, joita ei kans näe. Päivää lehmät. Ai, teitä on täällä, mutta te ette ole myöskään se aika jänniä lehmiä. Täällä on tämmösiä lehmiä. Huhuu, missä se on? Onks tää mun lehmät? Pitäis tänne tuoda näihin jotain pa. En tiedä. Tänne on laitettu tämmösiä lehmiä. Ei ne varmaan noista mitään syö. Missä tässä lampaat on sitten? Tuolla on joku paikka. Mikäs tämä on? Missä ne lampaat on? Ei mitään tietoa. Täällä on kun navettaan tapan. Tämäkin on. Lampaista en kyllä suoraan sanottuna tiedä mitään. Tämä ei ole mun kone. Ei lähe. Täällä on rikki tää moottori.
jäänyt siihen, kun vaasikin on hajonnut siihen. Renkaat on hyvät. Lampaat, en kyllä tiedä missä lammastarhat on, että on lehmät toisessa, lampaat toisessa. Tää on niinku lammastarhan aitaus. Lampaat on, mut ei oo. En tiedä onko tää lampaat oikeesti, mutta ainakin se on ottanut lampaat mulle tonne. Ei mulla mitään lammaspaikkaa tänne näitä oleva. Mä voisin myydä nuo lampaat kyllä periaatteessa pois, koska mä en kyllä näe tää missään lampaita. Mä oon saanut ostettua niitä, mutta mä voisin laittaa ne kaupan lampaat, kun ei niitä siellä näy. Pannaan myyntiin näin, kun ei täällä oikeesti lampaita. Jaha, semmoista. Pannaanko me lehmiä lisää mulle tänne? Yksi lehmä lisää. No 11 lehmää. Noita voi tietysti miettiä, mistä mä sitten täällä heinää tekisin. Mistä on muuten takana? Ei se on tota... Täällä on niin paljon. Tässä on tää heinäpelto. Joka on täynnä koneita. On täälläpä jotain heinää. Tässähän on joku heinäpelon tapa. Tästähän on, tästähän pääsee tänne ja tässähän on joku heinäpelto. Tätähän voi, täällähän menee hei, tässä on vähän isompi heinäpelto. Joo, täällä ei ole mun koneita. Täällä, tää valkoisen talon vieressä on joku heinä, mistä tänne, tästähän pääsee. Ei oo vielä nuo lehmät, mä voisin ottaa täältä vaikka tämän. Saan sen kyllä, missähän mulla on se. Sitähän löydetään se. Se on kaupan pihassa vai? Se on nähnyt. Saan oikeastaan mitään. Sitten mä löydän sen. Kaupalla sen. Yeah.
viljon valmistunut oppii ja odotetaan seuraavaa päivää. Jäädä odottelemaan päivää, seuraavaa päivää. Eihän tästä tullu mitään, tästä mä enää näe mitään. Tosi hämärä paikka. Ja joudutaan olemaan pimeässä raktorissa. Otetaan sitten. Mä näen ihan piurkko pimeä, katsotaan kyllä pimeätä. Palataan valot raktorista pois, niin tää on ihan piurkko. Täällä sit on vaan pimeä, mä oon ainakin raktorista tulkua sitten. Kaiken muuta. Arvottu. On aika pimeä on. Mitä valoja? Että vähän on valoja kaupan suunta, missä se oli. Se on valoja. Tuolla jotain valoja paistaa. Kaivuri siinä. Kaivuri vaan tässä. Siitä tulee tuossa valokajalla. Tuo on kaupaa vähän. Tuo on valokajalla. Aika pimeä. Aurinko saa lähtöä.
tuttu päivä koittaa vihdoin tähän maailmaamme. Täällä on päivä tänne. Savetaan tää, tätä enää. En tätä nyt enää täällä.
mahdollinen pääsy. Toi on joku olkipaikka. Toi on olkipaalia tuo äkkiä. Se on vähän silppuri, ettei ole silppuri. Ei olekaan kuormalavoja. Mä olen tätä olkivarasta. Mites siinä on se joka vannotettu? Oli, että se on olkivarasto. Mites tänne laitetaan? En tiedä. Täällä ei näytä olevan kyllä mitään. Ihan tyhjät vaikka se otti siellä. No, ainakin se otti lehmille. Lehmät toimii. Mennäänpä sitten hakee sen puimaa. Parempi kuin ei mitään, mutta tämä on hakeena. Vähän alkeena. Mitäs me päästään pelkäksi? Peräkärrytraktorityyppi edessä. Menepäs pois edes sieltä. Tässä on nyt vaan semmoinen probleema, että mä tiedän mahdollinko mä tuolta menemään täältä. Mä lähtee tuolta toiseen suuntaan täältä. Mä oon läpi tuolta. Thank you.
Jaha. Taisi mennä, kun se on jo täynnä. Äkkiä se tyhjensä. Katsotaanpas sitten, miten paljon Akroksessa saataisiin myyntihintaa. 61 000 ja 65 000 ja 219 000 saatas. Ja paljonko puimurit on? Tuommoinen puimuri 219 000 kase maksas, niin sit saisi edes pöytää ostettua. Tuommoista ei kannata ostaa. Noista nyt ei. Niin no mehän voi katsoa paljon se. Se ei ole varmaan näitä akroksia. 219 tuommoinen maksas. Tämmönen akros maksas tuommoinen. Tämähän ei joku. Tää on joku. Saadaanko me täältä katsotaan. Mitäs tää oli? 219 000. Laasi olisi 100 tonnia. Eks? Tää se on mulla toi. Ollu, onko ei se toi? Olisiko se muka toi olla? Se on kalliin hinta ja näköinen puimari. Tossa olisi tuo Yondere kyllä. Siinä olisi kyllä aika hieno puimori. Ostaisi tuon S660 Yontikan. Se olisi kyllä aika tehokas puimori. 10 000. Se olisi aika paljon tehokkaampi toi. Toi voisi olla kyllä ihan hyvä. Mitäs toi poisto Akros ja otettaisiin tuon Yontikan. Se on ainoa melkein järkevin näistä. S660 malli. Yondere. Siinä olisi 371 hevosvoiman moottoria. Ja tässä Akroksissa olisi vaan 255. Joo, me voitaisiin tehdä silloin, että myydään toi Akros pois. Ja pannaan sitten täältä toi tilalle toi Yondelen 660 kyllä. En tiedä onko meitä pöytiä tähän. Saako tähän muuten olekaan? No ei täällä voi. Täällä nyt yksiä pysty viljelemään. Yondelen. Tää on 7 metrin pöytä. No, se on siinä. Jäi vielä 54 tonnia rahaa. Kypsiä ja vehnää ja ohraa. Tässä muuta video ei ole. Virunaa. No niin, meillä on täällä puimuria. Hakee se puimuri tänne nyt. Ja täällä on meidän uusi puimuri. Nostamassa kaupalle toi. Meillä nyt on rahaani. Tämmönen kuhun justiin riittäs. Sitten taas tämmönen. Vaikka menee kaikki rahat sinne. Siinä se odottaa sitten. Kun heiniä niitetään. Tässä osassa ei varmaan niitetä enää. Ennen kuin pivjot on puitu. Thank you.
tyyppi me ollaan lussuttu meidät tänne kylään ja täällä auto pihassa, kun ei siihen ole varmaan. Ja tänne jäädään sitten seuraavaa kertaa. Me ei täällä kyllä varmaan. Mutta sitten jatketaan taas puintia seuraavaa kerralla ja nyt on aika lopettaa sitten tää tähän. Koska aika on loppu, 01. Tämän julkaisen siis tänään 15. päivänä maaliskuuta. Jo. Ja pannaan kuittia. No niinpä. Tuos näkyviin. No niin, Massikka 6 kiittää nyt seurasta. Varmennus on 15, koodi Koivula 5, 5 numero 2807, julkaisupäivä 15. maaliskuuta, eli tänään ja eli tänä yönä. No niin, kiitos seurasta, näkemiin.